se olisi morjesta kaikille täältä Ideaparkin suunnasta sitten, että nyt on asiat taas mennyt vähän eteenpäin pikkusen, mutta nyt pitää ottaa sitten oikein iso askel eteenpäin sitten. Ja katsellaan samalla sitten vähän näitäkin täällä, mitä täällä on nyt tarjolla sitten. Pitkästä voidaan nämä uudestaankin katsoa, nämä on kyllä moneen kertaan kuvattuja nämä tästä on kuvattu jo moneen kertaan uudestaankin, mutta kuvataan nämä nyt kertaalleen, kun tässä kerran ollaan sitten. Nämä tavarat täältä ja siinä on Pelle, Hermannia ja Ransua ja tässä on tätä puhelinkoppia. Ja tuolla on kamerakin tuolla samalla ja puhelinkoppi. Tästä voidaan sitten puhua puhelimeenkin. Halo. Niin kuin näin. Sellaista. Ja sitten tässä on jotain vanhoja kirjoituskoneita ja kaikenlaista herkkuja tässä on sitten. Siinä on vähän laskimia olisi mukavasti siinä. Ja autoradioita ja autojuttuja ja hiiri ja mikä hiiri toi tommonen on? Start, pause, scan, select, joku tommonen ja Danny ja Armi on siinä mun mielestä ja sellaista kaikenlaista täällä on tarjolla, kaikenlaista herkkuja täällä on tarjolla nyt sitten. Ai että tässä on puhelinkoppi, tässä on se. Nuoret ei muista minkälainen on puhelinkoppi. Et minkälainen on tää puhelinkoppi. Kun meikäläinen on puhelinkopissa ollut kyllä lämmittelemässäkin, kun ollaan oltu lämmittelemässä puhelinkopissakin. Silloin kun ollaan lenkillä oltu, niin on lämmitelty puhelinkopissa näppärästi. Ai vitsi, nää on helmiä nää puhelinkopit. Näitä saisi kyllä enemmänkin olla, mutta kun yhteiskunta ei vaan suvata näitä enää. Näitä kunnon puhelinkoppeja. Mä ois niinku talvilenkkeilyyn ois ihan loistavia. Jos tulee kylmä, niin voi lenkkeillä mukavasti. Semmosta. Sellaista tavaraa täällä tällä kertaa tarjolla. Kaikenlaista herkkuja täällä nähtävissä on sitten töllöä ja on radioja, on kaikenlaista herkkuja tarjolla. On vielä tällaistakin puhelinta. Näin. Ai mitä herkkuja nyt ennen vanhaa oli, mutta nykyään ei niin herkkuja olekaan. Kattokaa nyt, ei tällaisia herkkuja nykyään oo enää. Mikä herkku se siinä on? Ui, ja tossa on Windows-puhelimia. Oi morjesta pöytää. Mut joo, tällaista herkkujen katselua täällä vaan katsellaan. Tällaisia Sony Ericssonia tai sitten tämmöstä Sony Ericssonia tai jotain tommosta, mikä toi yksi puhelin on sitten. Mopiran Dolkman, 83 vuoden. Ai mikä herkku, mutta sellaista tällä kertaa. Joo, täällä katsellaan ja fiilistellään näitä herkkuja. Onko sinulla mitään tällaisia herkkuja enää jäljellä? Vai käytätkö nykyajan vempaimia niin, että lähtee? Kattokaa nyt. Voi morjes. Kun tietäisitte, minkälaisia noi herkut on, mutta ei siitä sen enempää, niin mä jatkan täältä matkaa ja meidän kauppaan. Ja katsellaan sitten, mitä täällä sitten tapahtuu, kun täytyy varmaankin tässä kaupassa. Sellaista. Ei muuta kuin katsellaan ja näkyillään täällä sitten. Katsotaan, mitä tänään tapahtuisi. Katsellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjesta kaikille vaan sinne kotikatsomoon. Nyt ollaan sapuskoimassa ja tämmöisen sapuskaa nyt syödään tässä sitten samalla. Tai tällässä sapuskaa vedetään täällä Ideaparkissa. Näyttää tämä olisi kebab ranskalaisilla, mutta tämä on kana kebab ranskalaisilla. Ajatelkaa kana.
kanakäpä pranskalaisilla. Ketsuppia käytin ja sitten käytin silikastiketta. Ai et on hyvää. Tämmössä sapuskaa nyt vedetään naamariin sitten. Sellaista. Semmosta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjesta, nyt sit on käyty syömässä ja oli kyllä hyvät sapuskat. Voin sanoa, että kyllä kanakebappi oli hyvä ranskalaisilla. Kanakebappi ranskalaisilla kyllä oli hyvä tossa hovikukossa. Tuli hovikukan toi ranskalaiset kebabit. Kanakebap ranskalaisilla. Oli silloin kyllä hyvä. Hyvä sapuska oli kyllä. Nyt sitten sinne kohti kauppaa vielä ja katsoo sitten sen jälkeen kotiin päin. Moi. Mikä liittymä on käynnissä? Ihan nyt telialta.